Yksinäinen kulkija vasteen yön selkää, kohti tuntematonta pimeintä metsää. Käyn rinnalla pohjoisen viiman. No niin, terve, terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videoaiheena on, miten mä viihdyin itseäni koronalomalla. Joo, mä viihdyin siten, että tekemällä live-striimejä joka päivä ja videoita, YouTube-videoita ja katsomalla itse YouTube-videoita, pelailu, musiikkikuuntelu ja nautiskelu vaan. Et joo. Siinä on ne, mitä mun on viheinä ollut tän loman niin lomalla ollut. Ja joo, lomalla tullut katsottua tämä. Ja joo. Olen mä hyvin viihtynyt lomalla, et joo. Mitäs muuta? Ai niin, sit mä olen yrittänyt opetella uunin käyttöä yksikseni. Ja niin. Joo. Ja käyttänyt Spotifyta aika paljon. Joo. Kyllä. Ja niin, TikTok-videoita olen tehnyt myös lomalla. Tuhat videota on tullut tämän koronaloma-aikana täyteen. Vaikka mä pidin toisaalta toukokuun loppupuolella viikko ja 3 päivää lomaa TikTokista. Ja nyt mä olen vasta palannut. 3. päivä mä palasin. 3.6. palasin TikTokiin. Joo. Tälle mä olen viihdyttänyt itseni koronalomalla, et joo. Ai niin, olen mä kävellyt aika paljon. Näissä näin. Joo. Kyllä. Joo. Tälleen mä olen viihdyttänyt lomalla itseäni. Että joo, lomalla on ollut ihan tosi kivaa. Joo. Mutta tämä video taitaa olla nyt sitten tässä. Se on moro.